No, kylläpäs se nyt hidasti siinä. Ja uusi yritys. Kyllä nyt näyttää aika hyvältä. Jollei täällä pääse tonne, niin ei sit millään. Tälleen se kuuluis mennä. Ei helvetti. Tuolla on sit 4 sekuntia niinku edellä. Ja kasvaa koko ajan. Koska toi kusee nääkin kohdat ihan täysin. Näytti ihan melkein pahalta. Jaha, sit rauhassa loppuun asti vaan. Älä mene liian pitkälle. Huhhuh. Toi on niin outo kohta. Se ei mene yhtään silleen niinku normaalisti menee noi tommoset. Okei, aika siististi tääkin. Vähän otti osumaan. Sit tää hyppyri. Nyt kuumottaa. Aha. Kylläpäs tuli rumaasti vedettyä seinään. Oi että, nyt ei edes lentänyt tosta katolleen. Taas lisää hyppyä. Aika ei mene liian pitkällä. Hemmetti, kun tää lentää ihan randomisti tosta. Aika hyvin silti. Hei kato, päästiin loppuun asti. Häh. Paljonkohan parempi aika tästä tuli. Ei. Miten se voi tyssätä tohon? Helvetti. Se osui siihen maalitolppaan niinku käytännössä. Mulla oli joku 3 sekuntia parempi aika kuin kullalla. Vittu oikeesti. Kiva sit niinku kustaa tommosen takia. RNG jumalat ei oo todellakaan mun puolella nyt. Nyt on suolainen meno kyllä. Myönnän. Ketuttaa ihan huolella. Just kun ajattelin, että pääsen ajaa eri kenttään.